Flyers, kun häikkää oli kertsin kolmannes laini. Kirjoita se uusiks, ota hei referenssi tästä nuoruuteni ikivihreästä iskusävelmästä. Istu alas, kerron sulle mistä Suomen kansa tykkää, mut ensin voitais sun julkaisua vielä pari vuotta lykkää. Ihan vaan, että voitais olla varmoja, et tuotantosoundi ei oo enää silloin tuoretta. Beatles toimi tänään niin kuin 70-luvulla, me tehdään susta vielä uusi Arja Koriseva, yeah. Englanniks kun haluaisit muka musaa kirjoittaa, ei oo olemassa mitään antikaupallisempaa. Älä väitä vastaan, vaan vanhempaa kuule, että tyttö pieni itsestäsi liikoja luule. Ja mut on kuullut esimerkiksi, et Rasmustakin pyysit vetämään suomeksi. No joo, ihmiset tekee arviointivirheitä, aina en oo oikeassa, mutten koskaan väärässä. Diilin. Kädet ilmaan, nyt on aivan vitun mahtava fiilis. Firman bileistä saat ilmasta skumppaa, kunhan muistat tehdä sitä hyvää kiintiä humppaa. Humppaa, miten niin? Poppia on meidän Juha Tapiokin. Varma paletti, mies, kitara ja ääni. Sen ymmärtää myös koko Pohjois-Suomen lääni. Kiitos ja anteeksi.